No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jonttuloksi ja tervetuloa uuteen videon pari. Tämä video ajana on kesälomasarja Day 17. Joo kai. Ehkä. Mun mielestä tää on jo 17. Juu, on. Tarkistin vain. Kyllä tää kesäloma on mennyt äkkiä. Saas nää, mihin jakso tää loppuu. Tänään olis jatskukon päätöspäivä. Eli siitä juhlitaan tuossa Laitilan torilla. Se on alkanut mennä kiinni se raja. Täytyis mennä jossain vaiheessa kuvailemaan sitä. Mut mulla ei oo sit lippuu. Mut en mä muutenkaan kuvaa siinä kuin muuta kuin se, missä se on. Kyllä. Huomenna sitten Jaakka heittää kylmän kiven veteen. Joo, tajusin vasta, että huomenna on se päivä. Pitäis varmaan kuvata joku video. Tänäkin vuonna. Joo. Kerran joku video. Pikkukuva on, mihin jäi mun noin intro. Kaikissa ei ole, mutta tai no, jos tekee joku 0 minuutin, 1 minuutin video, missä on intro, niin siihen, mutta jos tekee joku pitkä video, niin siihen joo, siitä ei jäänyt mitä intro niinku pikkukuvaksi, mutta eilisen kesäloman sarja tein 16. Siihen jäi toi mun intro. Joo, pitäis tääkin saada pois. Etkö ne? Onks tässä enää? Ei kai oo. Pitäis viimeisellä viikolla alkaa pestä taas hampaita. En oo pesty pitkään aikaa hampaita. Niin pitäis varmaan taas alkaa useammin niitä pesemään. Huomenna siitä on siivouspäivä. Tänä piti olla, mutta ei nyt jakso. Siivona, kun heräsin liian myöhään. Ja kohta kumminkin mä rupean kuvailemaan naamakuva tuohon Kiltsonen läpi pelailuun. Kun mä kuvasin sille taas, että en mä nauhoita suora mikrofoni, kun silloin kerran, kun mä rupesin kuvaamaan Kiltsonen läpi pelailuun, niin mun kämppäkaveri oli täällä ja hän jutteli siinä
työkaverin kanssa videopuhelu, niin en mä silloin viittinyt rupea puhumaan mikrofoniin. Aina kun se juttelee täällä, niin mun pitäisi sitten, jos mä haluan silloin striimaa, niin mä striimaan silloin ilman mikrofonia. Tai sitten, jos mä kuvan, niin mä kuvan sitten ilman mikrofonia. Tai niin, miten on. Mutta joo, tämä video taitaa olla nyt tässä, se on moro.